Työterveyshuoltolaki on yksi Suomen tärkeimmistä työelämän laeista, jota kehitetään jatkuvasti. Työnantajan velvollisuus järjestää työterveyshuolto koskee kaikkia työnantajia riippumatta yrityksen koosta tai työntekijöiden määrästä. Laki edellyttää ehkäisevän työterveyshuollon järjestämistä kaikille työntekijöille, mukaan lukien kesätyöntekijät ja määräaikaiset. Työpaikkaselvitykset, terveystarkastukset ja työhön liittyvien sairauksien ehkäisy ovat lakisääteisiä peruspalveluja. Sairaanhoito on vapaaehtoista, mutta yhä useampi työnantaja tarjoaa sitä kilpailuetuna. Myös sairauskuluvakuutusten käyttö lisääntyy. Suomessa on jo yli 300 000 työnantajan maksamaa vakuutusta. Ne ovat samalla sekä henkilöstöetu että työkalu työkyvyn tukemiseksi. Työkyky on yrityksen tärkein pääoma. Suomalaisten sairauspoissaolot maksavat yrityksille vuosittain yli 3 miljardia euroa. Toimiva työterveyshuolto voi vähentää sairauspoissaoloja jopa 30%. Varhainen puuttuminen säästää rahaa, työterveyshuollon euron investointi tuottaa keskimäärin jopa 6 euron säästöt sairauspoissaolojen, työkyvyttömyyseläkkeiden ja vaihtuvuuden vähenemisen kautta. Henkilöstön sitoutuminen kasvaa merkittävästi, kun työntekijät kokevat, että heidän hyvinvoinnistaan huolehditaan. Tämä näkyy suoraan tuottavuudessa, innovoinnissa ja yrityksen maineessa työnantajana. Ensimmäisessä vaiheessa tehdään nopea työterveyshuollon tilannearviointi. Toteutat puolessa tunnissa arvioinnin. Työkalumme analysoi yrityksesi tilanteen työterveyshuoltolain vaatimusten valossa. Saat konkreettisen riskikartan, joka näyttää vihreällä vastaukset, jotka ovat hyvin hallinnassa 50% vastauksista. Keltaisella vastaukset, jotka vaativat seurantaa ja kehittämistä 8% vastauksista. Punaisella kriittiset riskit, jotka vaativat välitöntä toimenpiteitä 42% vastauksista. Arviointityökalumme tunnistaa 4 pääkokonaisuutta: yhteistoiminta ja valvonta, työterveyshuollon toteutus, tietojen käsittely sekä työnantajan velvollisuudet. Arviointi kattaa kaikki keskeiset alueet toimenpide-ehdotuksista terveyden seurantaan. Toisessa vaiheessa Työterveys Canvas-työkalumme avulla muunnat analyysitulokset suunnitelmaksi alle tunnissa. Canvas jakaa työterveyshuollon 9 selkeään osa-alueeseen: suunnitelma, tunnistaminen ja ennakointi, tavoitteet, vastuut, osallistaminen ja viestintä, tilannekuva ja mahdollistajat. Suunnitelmaosiossa määritellään työterveyshuollon toimintasuunnitelma ja päivitetään vuosittain. Tunnistaminen kattaa työpaikan terveysriskit ja mahdollisuudet. Tavoitteet asetetaan työntekijöiden terveyden ja työkyvyn edistämiseksi. Kirjaat jokaiseen ruutuun konkreettiset toimenpiteet, vastuuhenkilöt ja aikataulut. Lopputuloksena sinulla on valmis, lakien mukainen vaikutta työhyvinvointiohjelma, joka tukee liiketoimintaasi ja takaa työntekijöiden hyvinvoinnin. Ilmoitustyökalumme varmistaa, että kaikki lakisääteiset palvelut ovat sovitun mukaisia toimintasuunnitelmista seurantaraportteihin. Pulssi-työhyvinvointikyselymme mittaa henkilöstön kokemuksia työterveyshuollon palveluista ja työhyvinvoinnista reaaliajassa. Työterveyshenkilöstö saa arvokasta tietoa palvelujen vaikuttavuudesta ja kehittämistarpeista. Lopputuloksena automatisoitu, lainmukainen ja tehokas työterveyshuoltoprosessi, joka säästää rahaa, aikaa ja varmistaa kaikkien työntekijöiden terveyden ja työkyvyn tukemisen. Työterveyshuoltolaki ei ole taakka, se on mahdollisuus rakentaa vahvempi, terveempi ja tuottavampi organisaatio. Työkalumme auttavat sinua muuttamaan työterveyshuoltovelvoitteet kilpailueduksi. Aloita tänään työterveyshuollon tilannearviointityökalulla ja rakenna kokonaisuus Canvas-mallilla. Alle tunnissa sinulla on hallussa työterveyshuollon kokonaisuus. Tarvittaessa optimoimme ja kilpailutamme työterveyshuollon entistäkin vaikuttavammaksi.